Kaarlo Sarkia Velka elämälle. Elon leikkuusta juur olit palannut raukein jaloin. Joen loimossa kuun näit välkkyvän kuparivyönä. Veres lämminnä hyrskyi äiti elokuun yönä. Lepäs täyttyvä syys yli metsäin peltojen taloin. Lepäs elokuun yö kuin sallimus maailman yllä. Se mies oli saapunut toiselta kirkolta asti. Olit nuori ja uupunut, rakastit palavasti. Näen äiti ne hetket elävästi kyllä. Yön mentyä heräsit elokuun sunnuntaihin, kun aittaas paistoi ruskon punainen juova. Koit aavistaa, mitä olikaan aika tuova, loit kysyvän katseen vaaleneviin maihin. Meni viikkoja niin, yhä selkeni pohjan tähti. Oli viimeiset kukat jo tappanut armoton halla. Se mies tuli viimein puhteella joulun alla, tuli niin kuin ennen ja entisin sanoin lähti. Tinanauha virran peittyi nuoreen jäähän. Lumilikaiset martaat pellot harsonsa kääri. Joka päiväken vaijeten askareissa hääri. Joka ilta ken kaivaten katsoi tanhuan päähän. Oli sydämes mennyt sen nuorukaisen mukaan. Oli vienyt hän sen kuin kerta kerralta ennen. Tie tummui askeleista viikkojen mennen, sen sadoista kulkijoista ei valittus kukaan. Odoteltuas turhaan iltana muutamana, jokin kuiskasi korvaas, hän ei kenties palaa. Jokin kuiskasi, lapses elää. Vieras sana yön oudosti rintaas poltti ja itkit salaa. Suli murhees sentään päivään säteilevään. Oli voimakas sydämmes itkeä voinutet pitkään. Mitä outoa unta nyt rinnassa sylkytitkään. Mitä ennustähtiä tutkitsen varhaiskevään. Märät pälvensä huhtikuu teki seinämälle. Puki vihreys haat. Pojat soitti. Eli leppätorvin, elit herkintä kevättäs herkin silmin ja korvin, olit kohta maksava velkas elämälle. Ja kun kukkien runsaudesta jo vaahtosi tuomet, pihan omenapuiden pilvet satoivat lunta, tuli lihaksi vereksi, mi oli äsken unta. Kevätpäivään aukes sun lapsesi silmäluomet. Kesä, syys, meni niin, meni vuodet. Raukenit multaan. Levon viileyteen kävit elämän aurinkohäistä. Olit täyttänyt lain. Sinun mentyä silmistä näistä on elämä hetkisen säteilevä tultaan.